ulkoratakausi alkamassa. Aika kovat odotukset tähän kauden avaukseen. Onko tämä niinku uran tärkein vuosi tähän mennessä? No niin, hei. Mahtavaa, säkin tulit mukaan tänne kauden ensimmäiselle kisareissulle. Täällä tosiaan, niin, joo, meillä tosiaan tää hotelli, missä majoitutaan, on vähän persoonallisen näköinen, mutta täällä tosiaan on nyt ulkoratakausi alkamassa. Huomenna on 1500 metrin kisa ja täällä ollaan nyt tosiaan Saksassa, tai tarkemmin ottaen tultiin. Ja sieltä sitten Karlsruheen. Tervetuloa vlogiin. Tässä nyt kun on viimeinen päiväinen kisa, niin mä teen tässä pari valmistavaa treeniä. Aamupäivään tulee lyhyt pätkä VK:ta ja sitten iltapäivään mä teen sitten avaustreenin radalla. Ei mitään silleen hirveän kovaa, mutta varsinkin siinä iltapäivällä tulee sitten semmoista kilpailuvastajuoksua tehtyä. Ja silleen vaan, että ei tosiaan purkaisi yhtään sitä vireettä kropasta. Sain nyt palasin näitä uusia tämän kauden vaatteita. Tämän vuoden erikoisuus on sitten nämä hihat, jotka tulee sitten käsiin. Ja itse en ole ikinä tämmöisillä hihoilla juossut, niin mä ihan tarkoituksella otan tuohon avaustreeninkin mukaan, että saa vähän testattua, että miltä ne siinä tuntuu. Siistin näköiset näkyvät. Juoksu noin yleisesti ottaen tuntuu semmoiselta ihan niin kuin hyvän vahvalta ja hallitulta, mutta ei ehkä ihan semmoiselta hirveän niin kuin herkältä tai semmoiselta terävältä tunnu. Mutta kyllä tästä jäi semmoinen hyvä fiilis huomista kohti. No niin, se olisi sitten kisapäivän aamu ja lähdin tässä käymään pienellä verryttelyllä ennen kuin menee sitten lounaalle. Meidän kisa on vasta myöhään illalla, niin tässä verryttelykin tekee tässä vasta sitten päivällä. No niin, sieltähän Nataalikin tulee vastaan. Tuli mieleen tuolle kisajännitykseen liittyen, minkä mä oon huomannut silleen omassa käyttäytymisessäni. Ihan niin kuin tänäkin aamuna oli silleen, että joskus nuorempana, kun mulla on ollut enemmän ongelmia kisajännityksen kanssa, niin se saattoi niin kuin lähteä niin kuin heti aamusta alkaen silleen, että ensimmäiset ajatukset aamulla saattoi olla silleen, niin kuin se, voi ei, että tänään on kisa, että tietyllä tapaa sitten pistää heti sen päivän käyntiin silleen, että se tuntuu vaan semmoiselta hirveän raskaalta se kilpaileminen, kun taas nyt sen on niin kuin oppinut tekemään silleen aamusta alkaen hakee sen fiiliksen, että jes, tänään lähtee, tänään mennään kovaa ja se niin kuin luo sen semmoisen paremman itseluottamuksen siihen tekemiseen ja nimenomaan sen, että se on oikeasti kiva päästä kisaamaan. Yksi tämmönen vähän erikoinen juttu täällä mun huoneessa löytyy täältä kylppäristä, että en ole ennen nähnyt, että suihkussa olisi tommoista koko vartalon peiliä. No, en tiedä. Siinä nyt pystyy sitten aina kun suihkuttelee, niin pystyy samaan tsekkaamaan pyllysi. Tässä on myöhään kisa illalla, niin mä mietin, että mä en haluaisi semmoista samanlaista tarinaa tähän vlogiin, mikä tuli silloin tuon Ranskan kisareissuun hallikaudella. We need a new plan. What are we gonna eat? I don't know. Haluaisin mieluusti löytääkin sitä ruokaa sitten tota kisan jälkeen. Ravintolat alkaa menemään kiinni siinä illan suussa. Niin mä kysyin tuosta respasta, että jos mä käyn hakemassa jostain tästä läheltä niin kun, takeaway ruokaa, niin saanko mä laittaa sitä niitten jääkaappiin, koska meillä ei ole huoneessa ei ole mitään jääkaappia. Ne antoi siihen luvan, niin nyt mä oon sitten matkalla hakemaan ruokaa ja huomasin, että täällä on niinku
kebab-ravintoloita on vähän joka nurkalla. Että se on selkeästi nyt joku tämmöinen saksalainen tapa, että ollaan nyt sitten ihan maassa maan tavalla ja mä hain tuolta jonkun kebab-rullan sitten kisan jälkeiseksi eväksi. Tuossa nyt Amerikasta paluun jälkeen niin tekivistä vielä kovat treeniviikot ennen tätä kilpailukauden alkuun, niin ne kyllä onnistui tosi hyvin ne viikot siinä, että sai tehtyä tosi hyviä kovia treenejä, että sille on kyllä niin aika kovat odotukset tähän kauden avaukseen. Kyllä mä toivoisin parasta kauden avausta, mitä mulla on ollutkaan. Että viime kautena avasin kauden sellaisella 3-4-3, mutta kyllä mä nyt mä oon aika pettynyt, jos se on 3-4-3 se loppuaika, mihin tänään kello pysähtyy. Kaveri juos 400 metriä alle 60 sekuntiin jongleraatiin samalla kolmeen palloon. Meillä tulee tässä nyt joku tämmönen urheilijoiden esittely, mihin meidät kaikki tässä kutsuttiin ja sanottiin vaan, että teidät ajetaan kentälle with the cool cars ja siellä ne coolit autot sitten odottaa meitä. Pauhaa ja löytyy rumpuryhmää ja noista kelloistakin kuuluu ihan hullu kova ääni. On ihan kyllä siisti päästä kisaamaan. Mikään helppo kisa juosta, että siinä niinku se meidän ryhmä oli niin jotenkin tasainen, että se ryhmä oli tosi levoton, että siinä sai niinku koko ajan olla jotenkin tarkkana siinä, että missä oikein juoksee. Ei niinku ihan semmoista levollista paikkaa löytynyt sitä ryhmästä, että siinä mielessä oli haastava juoksu kyllä juosta, mutta siihen nähden kyllä niinku toi tulos on kyllä silleen hyvä, että 3:41.09 on mun paras kauden avausjuoksu. Lopussa tuli aika iso kaatuminen, että siinä edestä meni kaveri nurin ja se oli aika lähellä, että olisin itsekin joutunut siihen kolariin, mutta just sain sen niin kuin väistettyä sen kaatumisen siinä. Siinä pikkusen mua tönähtiin silleen, että se tuli aika silleen, ei niin kuin mitään isoa tönäsyä, mutta ehkä silleen just kriittisellä hetkellä, että pikkusen niin kuin katkesi se rytmi siinä, niin se viimeinen 100 metriä ei tullut mitenkään hirveän vahvasti loppuun. Tästä on kuitenkin oikein hyvä jatkaa. Niin. Ja Joonas Rinne valmistautuu kaksien arvokisojen kesään. Pariisin EM-kisat peruttiin ja sitä edellisiin EM-kisoihin mä en päässyt, niin nyt on niinku se hetki, kun viimein olisi mahdollista päästä sinne EM-kisoihin sitten mukaan. Onko tämä niinku uran tärkein vuosi tähän mennessä? Tämä on niinku semmoinen, missä niinku haluaisi kyllä ehdottomasti onnistua. Et silleen mä sen olen kokenut, että se on nimenomaan se, että kun on monen vuoden putki sillä takana niinku ehjii vuosia. Ja nyt tämäkin vuosi on ollut ehjä, niin toivottavasti se vaan tosiaan jatkuisi. Tultiin nyt lentokentältä suoraan tänne Pajulahteen. Täällä on muutaman päivän leiri, ei siis mikään semmoinen varsinainen harjoitusleiri, vaan tää on Team Finlandin semmoinen, voisi sanoa, että kauden avausleiri. Eli katsotaan vähän tulevaa kautta, esimerkiksi just noiden arvokisojen suhteen. Ja sitten tässä on myös vähän mediatilaisuutta urheilijoille vähän tässä samassa. Ja parin päivän päästä on sitten Lahden GP, missä me juoksen 800 metriä. Ja silleen jos itsekin ajattelin, että tää on nyt kätevä tulla tänne leirille, niin on sitten valmiina tässä Lahden vieressä ja eikä tarvii matkata niinku edestakaisin Jyväskylästä sinne kisaamaan. Vähän
vaikuttaisi siltä, että Raitanen juoksee niin kuin Tokiossa loppusuo. Sitä voinut avostelijani niin vetää Pajulahdessakin ihan hyvin radalla, mutta tultiin tähän Lahteen kuitenkin, niin pääsee sitten fiilistelemään huomisen kisarataa 2x200 metriä. Saa sen 8 vauhdin sitten jalkoihin huomiselle. Se olisi kisaverkalle tuohon 800 metriselle ja jänikseltä on tilattu aika kovaa vauhtia, mutta eiköhän siinä pysy. No niin, tervetuloa vlogin viralliseen kisaraporttiin. Vähän niin kuin ehkä se tonnin vitosenkin kisa, että tuloksellisesti on hyvä kisa, mutta olisin toivonut, että se olisi nyt kun oli tavallaan hyvä lähtölista, että siinä oli monta kovaa ulkomaalaistakin siinä kisassa, että olisi toivonut, että se rakenne olisi muodostunut siinä kisassa vähän erilaiseksi, että kukaan ei oikein halunnut lähteä siihen jäniksen perään niin kovaa vauhtia, mitä oltiin tilattu. Että mä takasuoralla jo ekan 200 metrin aikana katsoin silleen, että no ei sitä kukaan halunnut lähteä, että mä tavallaan otin sitten sen paikan, että pistin sen ryhmän siitä liikkeelle, että tavallaan juoksu tuntui vahvalta ja näin, mutta mä en ehkä itse ole ihan parhaimmillaan siinä niin kuin ryhmän keulassa, niin olisi tosiaan toivonut, että siinä olisi joku lähtenyt siinä eilen niin kuin jäniksen perään sitten. Mutta 1500 metrin kisa tavoin, niin tämä nyt on kovin kauden avaus, mitä mulla on ollutkaan. Niin. Itse asiassa tähän ei pidä paikkaansa, koska viime kaudella mun kauden ensimmäinen 800 metrin kilpailu oli huomattavan paljon kovempi. Mutta jos nyt verrataan tosiaan siihen viime kauden ensimmäiseen 800 metriin, niin viime kaudella ennen ensimmäistä kasia mulla oli kuitenkin 2500 metrin kisaa siinä alla, eli vähän eri lähtökohdista. Ei mulla oikeastaan mitään lisättävää. Kausi avattu tonnin vitosella ja 800 metrillä ja tässä nyt olisi tosiaan tärkeä saada kovia tuloksia tonne ranking-tilastoon, että pääsee sitten arvokisoihin tänä kesänä. Sen takia tämä alkukesä onkin aika tiivis näiden kisojen suhteen ja siitä puheen ollen mä seuraavalla kisareisulla itse asiassa onkin tässä jo. Palataan seuraavassa vlogissa näistä maisemista ja paina tykkäys, tilaa kanava ja kiitoksia, kun olet katsonut videon tänne asti. Ja kerran tänne asti olet päässyt, niin kannattaa tämä video katsoa ihan loppuun asti, mutta jees, moro! Tämä intro kaipaa vähän semmoista jotain pelottavaa naurua tonne taustalle ja yksi vaihtoehto, mistä semmoista naurua saisi, olisi semmoinen, että etsii jostain äänikirjastosta. Tai sitten toinen vähän hauskempi vaihtoehto on sitten se, että äänittää itse sen naurun tähän. Se on nyt päällä. Se oli hyvä.